Oli ihan tavallinen aamu. Tavaratalossa oli vielä hiljaista, kunnes leluosaston myyjä huusi niin kovaa apua, että se kuului kaikkiin kerroksiin. Muu henkilökunta juoksi paikalle. Myyjä osoitti leluhyllyjä. Näkö oli todella kummallinen. Yön aikana kaikille leluille oli ilmestynyt parrat. Ihan oikeat valkoiset ja suuret parrat, kuin joulupukilla. Pehmonalleilla oli parrat, leikkisotilailla oli parrat ja palloilla oli parrat. Ei tuollaisia leluja voi myydä ihmisille. Ei kukaan halua parrakasta palloa. Lelut olivat itsekin ihan apeina. Mulle ei sovi parta. Mä oon kylpyankka enkä mikään tonttuukko, joku niistä huusi. Myyjät yrittivät irrottaa partoja, mutta ne eivät lähteneet irti. Mitä ihmettä oli tapahtunut? Paikalle tuli paikallislehden toimittaja, joka otti kuvan leluista. Lehteen ilmestyi otsikko Partalelu-katastrofi. Uteliaat ihmiset tulivat katsomaan parrakkaita leluja ja niitä jopa haastateltiin. Pikkuhiljaa niistä tuli kuuluisia ja osallistuipa yksi partaleluista jopa Idols-laulukilpailuun. Se tippui tosin ensimmäisessä karsinnassa, kun yritti laulaa liian korkealta. Partaleluista oli tullut julkkiksia. Mutta jouluaatto oli jo 3 päivän kuluttua ja sekä partaleluilla että ihmisillä oli haikea olo. Mitä jos jouluna ei saa mitään muuta kuin partaisia leluja lahjaksi? Parrat eivät yrityksistä huolimatta lähteneet millään irti. Iltaisin ne aina vähän pienenivät, mutta aamulla ne olivat taas tuuheat. Todellinen mysteeri. Monet toivoivat, että voi kun joku osaisi tehdä jotain. Mutta olipa leluosastolla joitakin, joille ei ollut kasvanut parta. Ne olivat tietenkin Petteri-poika, Mallanukke ja Turpa-auto. He ihmettelivät, että miksi heillä ei ollut partoja, kun kaikilla muilla siellä oli. Voisiko se johtua siitä, että he viettivät yönsä eri paikassa? Kyllä, pakkohan sen on niin olla. Yöllä ne parrat tulivat. Petteri, Malla ja Turpo päättivät ottaa asiasta selvää ja olla yöllä vakoiluasemissa katsomassa, että mitä leluosastolla oikein tapahtui. Miten parrat ilmestyivät leluihin? He, jos jotkut, saisivat kyllä mysteerin ratkaistua. Mustat puvut, check. Huput, check. Kamera, check. Nauhurit, check. Eväät, check. Petteri kävi varusteet läpi. Tuli yö. Kuin salaiset agentit kolmikko oli asemissa. Leluosasto hiljeni ja lelut nukahtivat. Kuka hyllylle ja kuka isoihin koreihin. Oli hiljaista, tunnit kuluivat ja mitään ei tapahtunut. Vain suuri patteri hyrisi. Hyrrrr. Kaikkia jännitti. Mitä kohta tapahtuisi? Hyrrrr. Kunnes hiljaisen hyrinän keskeytti yksi leluista. Sellainen todella iso nalle, jolla oli hassu naama. Se kuorsasi niin kovaa, että Petterin korviin sattui. Muut lelut tuuppivat sitä unissaan kyllästyneenä. Ole hiljaa senkin perämoottori! Kuorsaus jatkui ja muut lelut tuuppivat kuorsaavan nallen unissaan hyllyltä alas, josta se vieri patterin eteen ja peitti patterin koko olemuksellaan. Tästä johtuen lämpöä ei tullut patterista leluosastolle ja sinne tuli niin kylmä, että kaikille leluille muodostui huomaamatta kylmästä huurusta parrat. Mysteeri oli ratkaistu. Parta oli pelkkää talvista kylmää huurua ja jäätä, jotka syntyivät tämän tapahtumaketjun seurauksena. Aamulla myyjät aina sitten siirsivät ison nallen pois patterin edestä ja leluosasto taas lämpeni. Mutta öisin nalle tyrkittiin alas ja patterin eteen. Petteri-poika, Mallanukke ja Turpa-auto olivat ottaneet tapahtumasarjasta valokuvia koko yön ja näyttivät todisteet tavaratalon johtajalle. Johtaja oli iloinen.
Heidän ansiostaan kuorsaava Nalle sai ihan oman lelukaapin, jossa se sai kuorsata rauhassa, eikä tuppimista enää tapahtunut. Parrat katosivat ja joulu oli pelastettu. Toiveet toteutuvat.